No ihan loppu. Ei jaksa enää. Ostin tuohon meidän kaasujärjestelmään vielä tällaiset Gokin kaasusuodattimet. Tuolla Marokossa on kaasu kuulemma tosi likasta. Ainakin kuvien perusteella siellä oli joku pariskunta ollut reissaamassa ja oli kuvia siitä, miten likaiseksi viikossa oli mennyt jääkaapin se palopää. Ihan semmoista mustaa gankkia oli se ja semmoista ihme mömmöä. No, meillä onneksi on jääkaappi toimii tuolla kompuralla, joten sen suhteen ei ole huolta, mutta toki sitten lämmitys toimii kaasulla ja pitää ruokaakin tehdä. Mutta vähän alkoi jännittää, kun katsoi sitä kuvaa, että miten liikasta se on, niin ostin sitten varmuuden vuoksi 2 tosiaan tämmöstä suodatinta. Ja täällä on ihan tämmönen suodatin sisään, se on vaihdettava. Katsotaan, onko sitten mitään hyötyä. Mut joo, alkaa vähän jotenkin virta loppuu tässä näin viime metreillä. Pari viikkoa vielä ennen kuin lähdetään tonne reissuun ja alkaa olla silleen, että ei vitsi, ei jaksa enää. Tässä oli taas 6-päiväinen työviikko takana ja tänään nyt on taas tämmönen tasoitusvapaa, pääsee vähän tekemään jotain, mutta alkaa olla kyllä virta aika vähissä. Tietysti tossa on reilu 7 kuukautta nyt painettu töitä. Siitä tulee reilu 7 kuukautta. Yksi viikko vapaata. Paljon on ollut 6-päiväisiä viikkoja. Ja alkaa vaan se uupumus tuntumaan, että nyt kaipaa lepoa. Ja pari viikkoa vielä, niin pitää jaksaa. 81 autoa kautta vaunua tällä sesongilla on tähän mennessä myynyt. 1 perämoottori. Yes. Ja muistaakseni viime vuonna möin 87, että vielä voisi se 5 jostain kaivaa, mutta katsotaan. Aika intensiivistä toi autojen myyminen, matkailuautojen myyminen. Se on samalla palkitsevaa, kun näkee, että ihmiset pääsee uuden harrastuksen pariin tai ne, joilla on jo auto, niin löytää taas jotain uutta siihen harrastukseen sen uuden kulkuvälineen kautta. Jonkin verran ihmisiä, jotka vaihtaa autosta vaunuun tai vaunusta autoon. Pikkasen enemmän on mennyt vaunuja tänä vuonna, jos vertaa vaikka viime vuoteen. Varmaan osittain se verotuksen takia, millä nyt pelotellaan kovasti, mutta itse olen ihan tyytyväinen. 82 auto on kuitenkin, 81 ja 1 perämoottori on kuitenkin ihan hyvin, niin kyllä täytyy olla tyytyväinen, mutta koitan nyt jaksaa asentaa nämä ja sähköjen kanssa. Mä en tajua auton sähköistä ilmeisesti yhtään mitään. Meidän sprinteri aka Mad Max on itse tehty. Otettiin tosta muuten vielä ikkuna molemmin puolin pois. Laitetaan siihen samanlainen tommonen. Eipä sitä nyt sitten tietysti samanlainen tommonen peilikalvo kuin tuohon toiselle puolelle. Meillä on mustat siinä kalvot, ne ei oikein hyvät. Ne kuumeni ihan hirveästi. Ja laitetaan siihen varmaan sitten toiselle puolelle vielä jotenkin, että se näyttää kivalta, ei päästäisi valoa läpi. Mä itse on vähän tämmönen valoherkkä nukkuja, niin on kiva, että on ihan pilkko pimeetä. Mut joo, täällä ei ole tapahtunut yhtään mitään, tai edelleen samanlainen sekamelska. Tosiaan asensin Victronin ton MPPT-säätimen, sitten myös laturi. Totta kai täältä löytyy sitten vielä ei löydy. Sammuks mun puhelin? Joo, akku loppu. Sekin vielä. Jospa nyt toimis. Tosiaan. No, kaikkialla Victronin säätimet on, niin tietää, että niitä saa puhelimeen paritettua. Ja on kyllä ihan laadukkalainen kampe, laadukkaampi kuin toi Ecovörtty. Se ei oikein pelannut mun mielestä niin kuin pitäisi. Mut joo. Mä alan nyt näitä asennuksia. Tuossa vielä siis
tuossa vielä soitti, ei asiakas, no tietyllä tavalla asiakas on toisesta autokaupasta myyjä. Myyjä, joka on tehnyt tätä hommaa, mitä hän sanoi, no pitkään, sanoiko 30 vuotta. Ei siis meidän oma myyjä, vaan yhdestä toisesta autokaupasta yksi myyjä. Ja hänen kanssa oli sovittu sitten diilit yhdestä asuntoautosta. Me ostetaan se häneltä, hän myy omansa vaihdossa ja niin edelleen. Välillä niin kuin ihmetyttää, että mihin ihmisiltä hävii semmoinen niin kuin keskustelutaito, käytöstavat, ihan semmoinen yleinen kanssakäyminen on välillä todella hämmentävää. Mihin se hävii ihmisiltä? Ja kun ei ole mitään syytä edes sille, että pitäisi käyttäytyä jotenkin niin kuin mulkku. No joo, nämä on näitä. Tietysti, että on vapaa päivä ja sitten tulee tämmöinen puhelu, niin tuossa kollega kyselikin, terkkui vaan Ronille, kollega kyseli, että menikö päivä pilalle, mutta ei se mennyt pilalle, koska sain tämän toisen auton myyjän sitten rauhoitettua ja jatketaan huomenna sitten niitä kuvioita. No joo, ei, mä alan nyt hommi. Joo, nyt kun tää on tässä auki, niin vähän esitellä äänet on tässä. Tää on vähän tällainen päivä. Laitettiin tosiaan noita peilikalvoikin tossa noin, niin ei nyt mennyt ihan strömsössä. Joo, mutta tuolla näkyy toi täytettävä pullo. Sieltä näkyy itse asiassa toi mihin se menee. No sit tossa on vielä toi Suomi-pullo, mutta siihen on tullut sitten Marokossa Marokon oma pullo. Ja ilmeisesti, mä en tiedä mihin kohtaan se tulee sitten. Mutta siihen pitäisi tulla Marokossa sitten vielä tohon joku oma tommonen letku. No luultavasti se tulee itse asiassa, niin se tulee varmaan itse asiassa tohon kohtaan. Mutta nyt mun pitäisi saada sitten noin mahtumaan noin suodattimet tohon. Katsotaan miten käy. Näytetään tosta nyt vielä toi luukku, minkä mä tein. Tuli muuten ostettu XR1 dieselpolttoaineen lisäainetta. Mä inspiroiduin tosta Hungry Camperin videosta ja Hungry Camperin tekemisistä. Mä oon nyt seurattu silmä kovana, että pääseekö Hungry Camperin seurueineen, niin pääseekö tonne etelän lämpöön. Mutta Simo puhui paljon noista lisäaineista ja itse asiassa töissäkin sitten vähän kyseli, että mikä juttu, että onko ne oikeasti hyviä. Mutta kyllä kai niillä jotain sitten tekee. Mä laitoin tuohon Vitoon, joka tuossa vieressä majailee. Hauska peli. 200 heppaa, 3-litrainen moottori. Mutta siinä on kyllä omat hommansa. Mutta tää on kyllä ihan makea. Tällä on kiva ajella. Sehän on vähän madallettu. Toi on mennyt lyttyyn jossain. Mutta kohtuus hyvä koriltaan. Vähän siellä on ruostetta siellä täällä, mutta ei pahasti. Joo, mutta laitoin tuohon Vitoon ainetta ja mututuntuma oli, että pakokaasu ei ole enää niin mustaa. En tiedä, pitääkö sit paikkaansa, mutta kokeillaan nyt näitä. Tosiaan duunissakin juteltiin tuossa muutaman automiehen kanssa, niin sano kans sitä, että kyllä noista lisäaineista jotain hyötyä on. Terveisiä vaan Rikulle ja Jarmolle. Niin, taas ajaudun tekemään kaikkea ihan muuta, mitä mun pitäisi. Tosiaan, täältä löytyy mikähän se oli näistä? Täältä löytyy, ei se ollut toi.
Noniin. Joo, eli täällä on kaasun täyttö. Se oli ihan kätevä, koska tosta pystyi tosiaan vaihtaa tuolta sisältä niin ton kaasupullon. Eli jos se loppui, niin sitä pystyi sitten mitsitään kanssa. Niin siis funktio oli se, että sä pystyt vaihtamaan tuolta ton kaasupullon, kun täällä on vaihtaja. Mutta nyt siinä on toi kiinteä pullo ja se on siellä kiinteästi kiinni ja täytyy vielä koeponnistaa tossa himassa kun töissä. Mä oon vähän väsynyt. Joo, huomasin, että ei ne nyt siihen mekkään niin helposti. Tää vissiin irrotella vähän enemmän noita osasia. Mutta tätä on aina miettiä, että tekee jonkun pienen jutun ja sinne aina paisuu. Mutta joo, piti itse asiassa sanoa siitä koeponnistuksessa, jos joskus itse tekee jotain kaasuhommia. Sanotaan pieniä kaasuhommia, koska sitten jos tekee isompia kaasuhommia, niin hän pitää aina tarkistuttaa vähintäänkin. Tai sitten pitää jättää ammattilaiselle. Mulla on se tietysti hyvä puoli, että mä oon Misevalla töissä, niin mä pystyn käydä koeponnistamassa töissä sitten, jos mä nyt jotain tästä teen. Enkä siis itse tee mitään suuria kaasuhommia. Tämä nyt on tähän mennessä varmaan se suurin kaasuhomma, mitä mä oon tekemässä. Mutta muistakaa ihmiset käydä koeponnistamassa. Älkääkä tehkö liikaa itse asioita. Jättäkää ammattilaisille ne. On aika halpoja henkivakuutuksia. Siis tätä pitää kääntää tätä pulloa, että mä saan laitettua noin suodattimet kunnolla. Ja mä en jaksaisi ottaa näitä ruuveja irti, koska tää kiinteä kaasupullo asentaminen kiinteäksi on kohtuu inhottava työläs projekti. Tätä mä yritän vaan kääntää. Joo, ei auta. Täytyy se vaan irrottaa. Tässä ei ole ihan liikaa tilaa. Miten tuo pullo pitäisi tulla, mutta se on silleen jees, että se on kiinteä. Niin. Ei tarvitse ihan hirveästi miettiä, miten noi menee noin letkut. Tietysti pitää nyt jotenkin olla järkevästi, mutta joo. Ei tää nyt ollutkaan taas. Aina mietin, että on pikkujuttu, että 5 minuuttia. Ei se koskaan oo. Jaa, pitääkö tän miettiä kokonaista uudestaan. Just että mulla on tämmönen Boschin valo. Että on kaikki nuo laitteet ostanut tuolta Boschilta ja kohtuu kätevä siitä pystyy käyttämään samoja akkuja samoihin työkaluihin. Merkistä voi olla monta eri mieltä. Mulla on ihan sama mikä se merkki on, kun se toimii. Ja ei mulla tainnut mennä yhtään mitään Boschin kamaa kyllä vielä rikkiä. Taitaa tuo yksi ruuvinväinenkin olla jo ainakin 10 vuotta vanha. Mut joo, nyt on ei valoa. Nyt näkee paremmin tehdä töitä. Ärsyntyy paremmin kun näkee miten perseelle kaikki menee. No, katsotaan mitä tästä tulee.
perteeltä kalastajalta. Mut joo. Mä menin tänne nyt, ei nyt ihan näteimmällä mahdollisella tavalla, kun jokuhan tänne on, joku insinöörihän tänne on suunnitellut ja katsonut, että kyllä ne mahtuu. Ja kyllä ne sinne mahtuu, mutta ei ole kyllä ajateltu, että sinne tulee vielä tommoset suodattimet. En tiedä, kun trumalla ollut pienemmät noin, mutta sinne se nyt meni kuitenkin. Tietysti jännityksellä jää odottamaan, että tuossa koeponnistuksessa ei tapahdu mitään, mutta ainakin ne mahtu sinne. Yksi asia taas pois ja Anna laittoi tossa talvipeitteen kondikseen ja takaikkunat alkaa olla valmiita, joka ehkä vähän tää matkastressikin helpottaa. Asiat etenee, mikä on kyllä tosi jees. Yksi asiakaskin tuossa soitti vielä. Kyllä, pidän vapaapäivänä välillä työpuhelinta auki. Niin yksi asiakas tuossa soitti, että hän halusi vaan soittaa, sanoi, että hän on erittäin tyytyväinen. Kiva saada tollasiakin puheluita. Yleensä ihmiset soittaa vaan, jos on jotain huonosti, mutta jotkut osaa ehkä miettiä asioita vähän eri tavalla. Aina voi soittaa ja kehua ja kertoa, miten kiva on ollut. Mä yleensä pyydän itse asiassa asiakkailta aina, että lähettäkää mulle kuvia reissuistanne. Muutamia on tullut. Joskus ollut joissain tapahtumissa, niin muutama asiakas on kanssa tullut juttelemaan. Se on ihan kiva juttu. Yritän olla tosi paljon oma itteni kaikessa tuossa myymisessä ja myyntihommassa. Sitten tietysti kun tällaista itse tekee, niin ehkä siinä on sitten vähän erilainen kulma siihen kaikkeen tekemiseen, myymiseenkin. Joo. Nyt täytyy vielä itse katsoa vähän saippua vedelle, ettei tuu kupliin mistään. Toivotaan, ettei ilta hämärtää. Tilasin vielä tämmöset sisärenkaille. Tämmöset, mikä tää nyt on? Venttiilin tämmönen lisäpala. Koska eihän noita voi mitenkään muuten täyttää noita sisärenkaita. Pitää etsiä vielä toi. Missä täällä on? Se täällä on toi venttiili. Koska sit jos tapahtuu jotain ja ei pysty laittaa lisää renkaaseen ilmaa tai poistamaan sitä, niin ei se käy kyllä hyvä. Ja jos on ymmärtänyt oikein, niin kun hiekalla ajelee, niin on hyvä, jos pystyy vähän laittaa ilmapaineita. Tämä ei olekaan niin helppo. Siellä se on. Etsii tuota venttiiliä. No, muuten nää pitäis vaan... Älä sano, että siinä on tulppa. Onko? Toisella puolella ei ole. Ja mun täytyy miettiä, miten mä saan sen tulpan sieltä pois. No niin. Tää on niin tätä. Kai se sieltä jotenkin saa pois. En tiedä kyllä miten. Vittu. Kato, kun meni tikku suoraan kynnen alle. Ei hittu. No, tää alkaa olla nyt ready. Joo, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin pikkasen alkaa väsyttää tää touhu. Mutta ainakin ollut loppujen lopuksi hyvä päivä, ollaan saatu tosi paljon aikaa ja sehän onkin se mikä kantaa. Tulee hyvä mieli siitä omasta tekemisestä ja toisenkin tekemisestä, että saadaan asioita eteenpäin ja reissu lähestyy, mutta on itse ehkä pikkasen, kriittinen kaiken sen väsymyksen ja semmoisen loppuun palamisen suhteen. Olen kokenut sen muutaman kerran. 2 tai 3 kertaa sitten on palannut ihan oikeasti loppuun ja se ei ole kivaa. Ja mä jotenkin huomaan, että tietyllä tavalla, no ehkä olen oppinut jotain siinä kohtaa, että mä yritän vältellä sitä, että ei olisi liian
edes liian loppu, edes liikaa sitä kaikkea tekemistä, ei edes liikaa mitään. Mutta tietysti se, että nyt 8 kuukautta painaa jotain töitä ja sitten 4 kuukautta on niin sanotusti vapailla, niin se on tietysti valinta, minkä on tehnyt ja sitä pitää jaksaa. No ei sitä pakkoa jaksaa, mutta mä luulen, että se 4 kuukautta on aina sen arvosta, että sitä on tässä loppuvaiheessa aika loppu. Mut joo, muistakaa ihmiset levätä, se on oikeasti tärkeää. Löytää asioita, mistä tulee hyvä mieli. Löytää semmosia juttuja, minkä kautta pystyy rentoutumaan. Tehkää niitä asioita, mitä te haluatte elämässänne tehdä ennen kuin on liian myöhäistä. No joo. Mä vielä tätä kerran ja katon, että tää toimii ja mä luulen, että sit alkaa päivä olla pulkassa, joten sanon teillekin hei hei!